vision. Tosiaan jauhoja tää hetki. Mitä vittu? Sanne jauhoja siis. Mä syön Coca-Colaa. Mäkin syön Coca-Colaa ja lasia. Sä nice. Syöt sen lasia. Poop. Tää on se muun. Tätä tässä ne mun vanhan kunnot. Chef. Aerodynamic. Mut. Face. Belly. Hole. Hair. Oh, mä oon hyvä! Ah, bomb. Eikö joo? No niin, jos. Ihan joo. Vedin 3 pistettä. Heti repäsit sieltä. Heti vaan. Kyllä. Aha, oli ihan hienosti piirretty. Oli. Anna mennä vaan. Ihanaa. No niin. Sieltä tulee. Acorn. Joo. Planet. Illuminati. Se oikeesti olisi okei. Okay. Aha, okei. Okay. Se oli ihan hyvä. Nää on sitten niinku semmoista hajua. Se oikein haisee. Niin. Aa. Se on toi hajujuusto. No niin, se on taipeeksi jyvännyt. Enemmänkin hajujuuso. Ah, no niin, hei, heti se meni sinne piirtämään. Ship. Plane. Pistol. Anvil. Jee. Se oli Anvil. Repästään ne 3 pisteet. Se ei ole täydellinen. Sieltä ihan hienosti teet. Okei, joo, nyt kun sä värität sen mustaksi, ei näytä enää paskalta jo. Joo, ehkä me rauhoitutaan. Ei, kun kannattaa aina vaan kokeilla. Mä oon 3-tasoinen. Mitä? Grave. Paper. Manga sinä. Manga. Tää. Mi. Ei oo mobiilianka, mä ajattelin siihen vähän kanssa. Mis tää on tämä? Mikä tää oikein on? Domino! Kattokaa kuinka lähellä mä olin! Sait! Lähellä jo. Joo. What the fuck? No okei, tää on itseasiassa ihan hakkuteen. Aha. Done. Tehdään tänne vielä tälle. Mä en tiedä. Sattuna. Mä käyn kun tää on, mikä tää oikein nyt on. No se on night! Mikä tää oikein on? Ah! Yes. Sieltä se tuli. Mikä tää on? Night time, aha. Aha. Ei jos tukka tosta mieleen tosta, mut ihan semmo. Kyllä mä sen lopulta sain. Niin, yötaivas. Mistä muusta voi tulla paremmin? No ois tehny vaikka... Keltaisella ne tähet, kun eihän mitään valkoisia. Mulla on aina valkoisia. Top hat, joo. Tähän menis paper, mut ei se ollu. Ilmeri se on. No ei just. Enemmänkin Illuminati. Kai se on teema. Tää tulee vaan ase mieleen, mikä muukaan tää niinku on?
Ei se avainkaan oo. Ja perkele tää on. Mä en tiedä. Kuka ei saa nyt scroll? Aivan! Kyllä mä sen nytten näen. Niin mäkin. Eli sanaa tulleen. Niin. Niin, sit on sille aivan. Niinpä tietenkin. Aivan stupid. Mä en tiedä mikä mulla on näissä avaruussanoissa. Läneet. Sä vaan tykkäät. Salsa. God. Vaan ei, eilisiä sanoja tulee. Tupla V:llä. Aha. Okei. Okay. Tää! Päättää se toi tiltoiks, mitä se tekee. Mikä toi on? Vetter. Joo. Aha. Mitä? Vite! Miten toi on? Miten toi on vite? Onko se Viter, eikö mukaan nähny? En oo, soi, mä en nyt vaan nähny, soi nyt vaan. Miten sä tiesit tonne nopee? Niinku, sä vaan laitoit sen. Sä vaan arvasit joku edellis. Mikä vittu se voi olla? Sanotaanko, että toi piirtäjä on aika epäreilu? Otanko näin? Okei. Okay. Mikä toivikin on? No hitto. Kyllä se teille vielä sieltä tulee. No niin, sitä... Tekis se nyt noin keltasella ees, come on. Mitä se ikinä tekee? Joku akor. Arvaisin jo ite tosta. No, niinku sä tiedät sen. Magic! Mitä? Tossa kirjoitettiin chattiin. Silloin ihan aikaan. Oikeesti? Joo. No niin, se vaan kirjoitti mä. Se vaan nopee. Ei toi ole ihan epistä, että kirjoittaa. Ai sanon. Tää on aika helppo. Tien laivata. Että... Tää on vähän vaan tää... Se... Tehdään näin vähän paimmaksi tää näin. Hoshinokaabi. Siis tää on tätä... Se on 4... En tiedä muu. Tää. Miettikää nyt tästä. Niin. Oh, niin. Fuck you guys. Aa. Se on goofy. Oo, oh, just kirjoitti. mä en tajua. Mä en tajua. Okei. Ota, mitä mun tää kirjoitti? Aha. Sieltä tulee vielä kun Nintendo hakin lupa. Mä en tiedä, mitä mä teen. Vähän joku on. Oh. Joku arvosko. Arvosko. Perkele. Mä niinku taidan tietää, mikä toi on, mut... En kuitenkaan. Kuka on sanoja, jotka... Toikin muistuttaa, mut jotenkaan niinku... Nyt se ei vaan jotenkaan... Aa! Noniin, joo, mä täysin se video. Cupcake. Mä näin vaan ton upiakoon siinä lopussa, mä oon sillä okei, cupcake. Mulla tulee koko ajan niinku sanoja, jotka oikeesti niinku jotenkin ruoanlaittoon. Eilen tuli niinku salaattia ja... Eli tietoa. Postmat laitettiin salaatti. Just kun sanoin, mikä tää on? Sitten tuli mieleen. Viipperi ei ollu. Siis on, silloin se on slime. Ruohon. Mikä on? What the fuck? What? Ei voi olla taas gift. Noin! Ei voikaan olla gift. Ei niin, kun se on toinen sana silleen. Hei hei. Voi hitto. Ja tapsa melkein. Melkein ehdi. Mä menin ankan, ankasta ohi aika rajusti. Okei, okay, tästä tulee jotain paskaa. Mä oon täällä melkein vikana ja tietysti mitä. En mit tuommonen... ...buket. Mitä? Tää on hyvin epäsuora. Remote. Kiinnostus ei oo. Aa! Mut jotain mieltä tossa, mä en usko, että se on se.
piinis. Niin. Ihan vammainen puoksaa voi laittaa sen tänne. Mitä? Niin oli isuus. Hyvää työtä. Miksi mä en tajuttu? Kurvaa nätisti kahdella kertaa johto. Tähän vitun siisti. Se on hieno. Eikö se ookin? Okay? Arvasin noista pisteistä. Mikä tää oikein on? Arvasin noista pisteistä. No, no mä en tiedä. Phone! Aha. Ai jaa. Mites Ankka? Haluatko sä vähän explainata tätä mulle nyt vähän? Ei mulla pitää explainata, vaan Juuso sai sen, niin se oli ihan tarpeeksi. Se oli ihan hieno. Se olit vaan sinä, joka ei osannut olla. Jos olisit voinut tehdä vähän sitä näytöstä vähän paljon, mä olisin ehkä tajunnutkin jotain, mutta ei. Kukaan ei tässä saanut sitä patsia. Se oli taino. Ei ollut mitä? Balls. Kyllähän toka niin. Sitten sitä. What? Mitä vittu? Mä en ymmärrä vielä tosta. Mitä? No se kirjoitti sen siihen. Tää tuli eilen taas. Mikä on? Agel. Mun piirustus oli silloinkin vaan hieno, se oli vaan ruskee neljä, missä oli reikä. Joo. Ei kun neljä, kun ympyrä siis. Mä en vaan tiedä mikä on bagel. No se on se. Mä nyt Donitsin näköinen, mutta se on vaan leivos. No niin, mutta simple as fuck, se on leivos. Tää on boksi. Ei. Mitkät päälle? Grass block. Dirt block, ei oo. What? Miks ne kertoo sen? Totta, mä taisin itekin sen. Mieti Ankka, miten päätä tää hetken? No joo, se laittoi sen tonne chattiin, niin juu. Ai laittaa, kun mä en hongusta. Joo. Minecraft. On niin. Oho, 25 pistet! Sä voitit. Olli oli vika haistattu. Jep, mä olin vika, mun meni vähän huonosti.